Tapio Laakso, tervetuloa TPS-klubille. Fiilikset ei varmaan ihan huipussaan tällä hetkellä kopissa ole. Miten sä näet tämän pelin? No harmittaa tietysti niin kuin aina häviminen, mutta varsinkin tuolla tavalla. Että ei kaikki pelejä pysty millään voittamaan, mutta jos me tuolla tavalla, niin ei varsinkaan niin kotiyleisö edessä, niin voida pelata ja ottaa turpaa. Sinänsä tosi pettynyt fiilis. Oliko matsi ohi 2-0 tilanteessa? Se tuli taas, niin kuin Oulussakin, ihan identisesti saman tien ja sitten naksahti vai? No ei, pitäisi missään nimessä olla. Vaikka eka eräkin oli vielä 3-0, se on 40 minuuttia vielä aikaa kääntää se peli. Pitäisi uskoa ja jatkaa niitä omia hommia vaan, mutta niin kuin monta kertaa käynyt, niin kuin me tuossa nyt ollaan puhuttu siitä monta kertaa, mutta ei se nyt oikein muuttunut, että meidän täytyy vaan työstää sitä edelleen, että se jatkaa sitä omaa työtä ja sitä kautta meillä on mahdollisuus vielä joku kerta noit kääntää noita pelejä voitoksi. Ei se ole missään nimessä, pitäisi olla siinä kohtaa ohi. Oliko Kärppien liike oikeasti noin paljon edellä TPS:n liikettä? Tänään joka tilanteessa koko kärppäkenttä lähestulkoon aina pelasi sitä yhteistä peliä ja ne oli koko ajan kiinni toisissaan, eli tiesi missä toinen menee ja pystyi aina antamaan kaikessa rauhassa kiekon eteenpäin. Se teki pelin katsomista vähän ikävää, kun tuntui, että ne on aina askeleen edellä, mutta oliko se niin, että siinä vaan oma vauhti loppui, että saiko kärpät vähän niin kuin ansiotontakin arvon nousua? No se liittyy siihen samaan, mitä mä tuossa sanoin, että kun me lopetetaan se meidän yhteinen pelaaminen, että mennään vähän sinkoillaan sinne tänne, niin se näyttää siltä, että me ollaan askeleen myöhässä koko ajan ja väsyneitä. Että sitten kun ruvetaan niin kuin väkisin yrittämään jotain, että pitäisi vaan luottaa siihen, mitä me ollaan puhuttu ja sovittu ja harjoiteltu ja pelattu silloin, kun ollaan voitettu pelejä. Pekka Virta, vähän kuullut tuossa lehdistötilaisuudessa ripittävän pelaajan, että kaikki ei pistänyt kaikkea peliin. Onko se semmoista kollektiivista myöskin, että sitten kun peli lähtee tökkimään huonosti, niin kaikki on pikkasen pihalla? No silti se ainakin näytti. Että kyllä me täytyy tuolla jokaisen katsoa peili, että kyllä harmittaa vietävästi tuon yleisön takia, että kun on tullut meitä tänne katsomaan ja kannustamaan, niin sitten ei pystytä tuon parempaa tarjoamaan. Toivottavasti tulevat taas jatkossakin. Niin, että voittojahan tietysti turkalaisyleisö on tottunut saamaan ja aina ei voi voittaa, mutta onhan niitä tullutkin. Tässä on muutama 5 päivän tauko edessä. Mitä siinä kohtaa, minkälaisia suunnitelmia on? Iten oman puolesta levätään vai treenataan täysillä? No en tiedä sen tarkemmin, että huomenna ainakin treenataan kovaa. Että kun tänään ei maistunut, niin tehdään huomenna sitä hommia, mutta katsotaan siitä sitten eteenpäin, miten se menee keskiviikko vasta seuraavaa peliä. Silloin taas sitten ruvetaan tappelemaan pisteestä. Onko tämmöisen pelin jälkeen seuraava aamu vähän niin kuin kurinpalautustreenit Pekka Virran komennossa? No se nyt vaihtelee, mutta kyllä tässä nyt jokaisen nyt täytyy se käydä nyt läpi ja katsoa, miettiä sitä omaa tekemistä, mitä voi tehdä paremmin. Että kyllä me sitten ollaan monta kertaa puhuttu, mutta en tiedä miksei siellä jää, että ollaan niin kuin pikkupoikista, kun se menee vaikeaksi, mutta opetellaan. Niin ja eteenpäin mennään. Aurattomaan asunnot.